Terve! Tänään aloitetaan kolmeosainen videosarja, missä me kasaan pikkuproidille pelikonneen. Ja tänään katsotaan, että mitä osia siihen tulee ja vähän, että miksi. Aloitetaan heti intron jälkeen. Emolevy, Asuksen, ROG, Strix, sarjan P450i Gaming, emolevy, eli mini ITX emolevy kysseessä, löytyy RGB-tä, AM4-kantaa, pari M.2. Tämä siksi, koska koteloksi valikoitui mini ITX, koska pikkuproidi käy välillä laneilla, niin se on paljon helpompi kuskata siellä matkassa. Eli siksi mini ITX. Ja tämä oli hinnaltaan ihan asiallinen, oliko noin 200 €. Eli ei mikään hirveän kallis emo. Sitten sille tietenkin prosessori. Ryzen 5 3600X. Riittää pelitehoa hyvin 1080p pelaamiseen. Täällä on kuuleri matkassa, mutta se on tarpeeton, koska meillähän on täällä matkassa Skythen Mugen 5 TUF Gaming Alliance. Tämä on käsittääkseni ja testien perusteella yksi parhaita alle 60 prosessorikuulereita. Pesee vissiin Noctuat ja muut. Aivan siis käsittämättömän hyvä. Ja sillä jäähytetään tosiaan sitten prossua. Eli tuosta heitetään se vakiojäähy pois. Sitten muisteeksi valikoitui Aadatan XPG Spectrix D41, eli RGB-muistia 16 gigaa. Mitä me on katsonut netistä testejä, niin tämä ylikellottuu aivan käsittämättömästi. Yhteensopivuus on älyttömän hyvä. Ja edullinen muisti, 100 € oli nämä kaksi kampaa. Eli oikeasti ihan mahtava muistivissi. Sitten massamuistiksi Kingstonin M.2 NVMe-asema, 500 gigaa A2000-seriessin PCIe-kortti. Aivan riittävän nopea vinukalle ja muutamalle pelille tuo. Ja sitten virtalähe. Totta kai 600 wattia, ettei vaan lopu teho kesken pelaamisen. SF-virtalähe, älyttömän pieni soppeli tuohon koteloon, mikä näkyy sitten myöhemmin. Eli on modulaarinen, ei yhtäkään kaapelia kiinni, kun paketista ottaa. Näytönohjain, totta kai uusinta uutta. Radeon 5600 XT. Valitettavasti tämä on vaan niillä 12 gigabitin muisteilla, mutta pitäisi olla silti tarpeeksi nopea 1080 pelaamiseen. Eli Asuksen TUF Gaming 3 tuulettimella varustettu malli, eli tämmöinen. Ja sitten totta kai kotelotuulettimia löytyy Fractal Designin Prisma AL12 PVM tuulettimet. Eli nämähän on ihan RGB tuulettimet. Aurasynkin kanssa toimii mahtavasti.
pitäisi puhaltaa hyvin, olla samalla ihan kohtuu hiljaiset ja hyvät. Sehän me nähdään sitten myöhemmin, että toteutuuko se. Kotelo Lianlin TU150 mini-itäkseni, mä nostan senkin tuolta lähemmäs. Eli aivan sairaan pieni kotelo, mini-ITX kotelo, kantokahvalla, kauhukahvalla menisin sanoa, kantokahvalla löytyy tästä, eli aivan viimeisen päälle kotelo sille jätkänpätkälle siinä. Katsotaanpa lähemmin vähän tuota emolevyä. Eli tosiaan mini-ITX standardin mukainen emo, tätä niin tämän paremmin unboxaa. Jumalan kauti tämä painaa paljon. Miksi en vieläkään pistänyt puhelinta äänettömälle? Niin, tsekataan vain tuota emoa pikaseen tässä. Eli mini-ITX emolevy, A4 kanta, löytyy kaksi muistislottia. 4 PCI, 4 sataporttia, virtaliittymät, 8-pinninen lisävirtaliiti, 3 kappaletta tuuletin lähtöjä, ohjelmoitava tuo RGB-valaistus ja sitten normaali RGB. IO-portteja löytyy HDMI, USBia, lisää USBia, gigabitlani, VLANi ja sitten valaistut audioportit. Ja tämähän on jännästi tämä audio tai äänikortti peitty tähän niin sanotusti lisäkorttina tuohon PCI-slotin päälle. Ja siellä on samassa M2-liitäntä. Ja emolevyn takaa löytyy toinen M.2-liitäntä, eli tähän saa kaksi M.2 emolevyä mukaan. Ihan näppärän kokoinen, näppärän näköinen emo. En ole ikinä pitänyt mini-ITX emolevyä kädessä ja taas pidän. Eli tämä on oikeasti pieni ja näppärä. Ja täällähän löytyy sitten RGB-valaistus täältä takaa. Se heijastaa hienosti kotelosta sitten. Eli tämmönen. Tämä on niin kuin vissiin yksi ainoita ja yksi ehkä parhaita mini-ITX-emolevyjä P450 piirisarjalla, joka tukee Ryzen 3 sarjaa. Niin ihan out of the box, tai pitäisi tukea. Sehän nähdään kohta seuraavissa jaksoissa, että tukeeko. Laitetaan se tietysti syrjään. Katsotaanpa sitten vielä muistit. Muistit avataan tästä. Katsotaan nekin, että millaiset ne on. Laitetaan tuo pinkkipuukko tuohon. Näin, eli nehän on nätit. Löytyy RGB-valaistus, tosiaan tuosta tukee käsittääkseni lähestulkoon täysin kaikkia Aurasynkin vaihtoehtoja. Eli ihan nätit hopian väriset sopii tuohon emolevyyn todella hyvin. Eli siistit. Muistit. 3200 MHz DDR4. Pitäis vauhti riittää Ryzenille aivan tolokuttoman hyvin. Ja sitten voitais vielä katsoa tuo prosessorikuuleri pois tuosta. Saa antaa vähän mittakaavaa, miten kokoinen se on. Ja sitten näytönohjain avataan vielä paketista ennen koneen kasaamista. Elikkä katsotaanpa, mitä tämä on syönyt. Tästä coolerista tulee myöhemmin sitten vielä
kunnon unboxaus sekä totta kai reviikka tarkemmin, että mitä on. Että millainen on. RGB-tuuletin, lapoja on enemmän kuin laki sallii, löytyy PWM-säätöjä tosiaan. RGB-ohjelmoitava, ei ohjelmoitava korjaan, eli normaali RGB. Mutta tuota tuuletinta tässä setupissa tai spultissa ei käytetä, vaan prosessorillekin tulee tuo Fractal Designin Prisma kuuleri. Tuuletin. Ja täältä paljastuu sitten tämä mörkö. Tähän painaa melkein kilon. Oliko näin? 9,5 grammaa tuon yhden tuulettimen kanssa. Eli se on oikeasti iso. Tällainen. Eli asymmetrinen designi pitäisi sopia hyvin emolevyihin. Se on 0,5 litran tuoppi. Se antaa hieman mittakaavaa. Jälleen kerran ripulikolaa. Eli viimeistely hyvää. Heatpipeja on 6 kappaletta. Eli enemmän kuin tarpeeksi. Aivan pitäisi jähtyä kyllä ryseenin paremmin kuin hyvin. Tällä pannaan se vielä tuonne pakettiin odottamaan asennusta. Ja katsotaan sitten vielä tuo näytön ohjaan, avataan paketistaan ja kurkataan sitä. Eli pitäisi pyöriä 1080 pelit tällä paketilla aivan nokko. Näyttöjen jalan kanssa niin 1400 melkein tämän hinta, tämän paketin kaikkineen. Ja kurkataanpa vielä tänne, tarvitaan taas pinkkiä puukkoa. Avataan tuosta sinetti. Näin. Pirskaleen nätti pakkaus. Ja jos minä oikein muistan, niin tämä oli jotenkin jännästi auka, kun minä siirrän tuon tuopin tuonne. Joo, eli tämä on tämmönen härski, se nostetaan tuolta pois. Näin, siellä on lippusta ja lappusta ajuuriseedet ja muut. Tämä avataan näin. Ja sitten täältä nämä. Eli täältä paljastuu 2,7 slottia tarvitseva mörssäri 1080. pelaamiseen tarkoitettu näytön ohjain. Sieltä löytyy pientä RGB-valaistusta. Backplate on aivan sairaan siisti. Tämä on aivan järkyttävän painava. Ja jähdytyssiili on iso. Ja sieltä löytyy oliko näin, että pari HDMI liitäntää ja sitten DisplayPortti liitäntöjä. Eiku yksi HDMI liitäntä ja DisplayPortteja 3. Eli liitettävyyskin on ihan asiallinen. Tässä oli niinku pääkomponentit. Kotelo voitais ottaa vielä itsensä paketista pois, runtaan tämän tänne takaisin. Otetaan tämä kotelo. Näin. Ja tämähän on täys alumiinikotelo, pois lukien tuo
sivu, mikä on karkastua lasia. Eli siinä se on. Tämä on aivan käsittämättömän pieni harjattua alumiinia, oikeasti alumiinia. Ja mukava lähteä laneelle, kun siinä on kantokahva. Eli tämmönen kotelo tänne mahtuu. Tuulettimia aivan nokka, lähtikö tämä ihan vetämällä? Oliko näin? Se olisi nyt mukava särkeä. No niin, sehän lähti ihan vetämällä. Elikkä laitetaanpa se tuonne syrjään, ettei säreitä sitä. Täällä on ruuvit ja kaikki matkassa. Tänne menee muistaakseni pari kiintolevyä. Tuossa on paikka 2,5-tuumaselle. Tää oli jossakin muualla vielä paikka 2,5-tuumaselle. Mutta niitä me ei tarvita. Meillä on tuo 500 gigainen tuossa. Taakse menee 120 tuuletin. Keulaan menee pölysuojan kanssa 120 tuuletin. Lähteeköhän tämä etupaneeli irti tästä. Pakkohan sen on lähteä. Näin. Eli tämä on aivan alumiinia. Aivan niin kuin sairaan siisti. Tulee semmoinen mukava laatuvaikutelma tästä kotelosta. Niin kuin vähän eri. Mulla on itsellä Fractal Designin kotelo, niin tämä tuntuu paljon laadukkaammalta. Viimeistellymmältä. Eli eteen tulee 120 tuuletin, taakse tulee 120 tuuletin. Ja niillä pitäisi pystyä tuon jäähyn kanssa hoitamaan tämän jäähdytys ihan kohtuudella. Eli semmonen paketti kootaan seuraavalla videolla. Ja sitten kolmannessa osassa katsotaan, miten asentuu Windows. Ja neljännessä osassa, ehkä tulevassa neljännessä osassa, kasataan sitten setuppi. Koko setuppi. Mutta se katsotaan sitten, että miten se hoituu. Mutta nyt ainakin seuraavassa osassa kasataan tämä kone ja katsotaan sitten ehkä tarkemmin noita komponentteja. Mutta ei mitään. Kiitos kun katsoit. Ja toivottavasti katsot tämän videosarjan loppuun ja tilaat kanavan. Eli ei muuta kuin seuraavaan osaan. Telerempsis.